tervetuloa uuden videon pariin ja nyt jauhatetaan nakkia Drifterille. Ihan järjetön määrä työtunteja on tehty tähän mennessä ja työtunteja vielä tulee, mutta nyt ensimmäisellä tämmöisellä testausvideolla niin kasataan keulaa sen verran, että saadaan kaikki kuitenkin sponsoreitte tarrat näkyville. On myös totta kai aika kiittää näitä yksityisdonaajia ja pahoitella, että sieltä puuttuu ainakin 2 nimeä, ei kun 3. Ja auton kyljestä myöskin puuttuu sitten OMP Kalliokoski ja RST Steel. Ja laitan videon alle tiedot tosiaan, että jos haluaa donata tuohon, se on 100 € ja sillä saa sitten kyytiä Hyvinkäällä. Että sillä lailla syssylle menee kyyditykset. Ja tietysti jos nyt joku haluaa tässä vaiheessa lähteä kans sponssaan, niin vielä mahtuu sponsoreita mukaan, että joo, kaikki rahat on mennyt, tää on tullut maksaa noin 30 000. Siitä voisi jossakin kohti tehdä ehkä laskelmaankin, jos teitä kiinnostaa. Sitten on mennyt mielenterveys. Kaikki. Ja sit pitäisi vielä kuitenkin, niin kun se ajaminen kanssa vaatii rahaa. Mikä? Joo, siihen! Suljetaan alue. Aika mitä käytetty autoon, niin yrittäjänä olisin helposti tienannut 30-50 000 ehkä. Samalla työmäärällä, että ei ole ollut viisasta, mutta minä halusin. Mulla oli oikeastaan niinku, mä oon aina halunnut juu niinku LS-drifteri, mutta ensin tästä mä meinasin tehdä diisseli. Ja diisselistä tykkään siis tosi paljon, mutta koska siis diisseli on miesten vehe, nää on ihan vauvojen leluja ja tämmöset. Toki tästä nyt on niinku tämmöset petrolivehkeet, mutta tästä on tehty aika mörökölli just sen takia. Tämä on tämmönen dieselin tyyppinen oikein kunnon työntötanko moottori. Hei, sit kansi aina kattoo videoa ennen kuin lähtee liikaa kommentoimaan, niin miksi nyt ajetaan testiä? No siksi, koska voidaan. Elikkä tämä on nyt esisäädetty. Reko on esisäätänyt tämän. Ja meillä on kaikki, mitkä nyt onkaan safety-jutut. Kaikki turvajutut on käytössä. Mulla on muun muassa niinku TPS-anturit. Tämähän on niinku vaikka itse sen onkin, niin tää on kyllä rakennettu aika hyvin. Ja niin hyvin on tullut tehtyä, mitä itse osaa. Ja vaikka tää nyt on semmoista, että tehdään 3 kertaa joku osa ennen kuin se onnistuu. Ja sitten toinen juttu, niin tämä on vähän niinku minun työ. Nyt tällä ajetaan, tätä on odotettu. Ja minä en ole katsos kilpaileva driftaaja. Enkä minä ole oikeastaan mikään driftaaja, vaan todellisuudessa minä olen tubettaja, joka on rakentanut drifterin. Ja tästä lähdetään. Ja vaikka se oli hauska se. Siellä heti tarttu, kyllä syöttiin se. Tämä, mikä se on, sladdimestari, niin yhdellä videolla, kun videolle päästiin sen hetken tuntemukset, tunsin olevani siinä hetkessä todella kova driftaaja. Todellisuushan on se, että minä en ole käytännössä ikinä oikeasti driftannut. Että mitä nyt viime kesänä ensin rikkinä sillä Mersulla ja sitten Haataisen auto testasi ja Tammen autoa testasi. Sillä Tammen autolla ajo onnistui niin hyvin, että ja se tuntui niin hyvältä, että on tultu tähän pisteeseen. Ja tosiaan autohan on tällä hetkellä sitten vapaasti hengittävä, eli tämä ei ahda, koska hukkaportti ei ole tehty, niin ei voida laittaa ahtoja. Tästä myös puuttuu ohjaustehostin. Se on tuossa, Ovokolta tilattu. Tästä puuttuu laturi, koskee laturin kiinnitteitä. Ainut mitä meillä tässä, mikä vähän voi ottaa siipeensä periaatteessa, niin turpohan voi päästä vähän ylikierroksille, mutta mitä sitten? Se on semmoista. Autossa on tällä hetkellä kierrosten rajoitus 5600.
lektiin ja vesipumppu lähtee 5:5 päälle. TPS-anturit on kytketty. Eli jos alkaa auto käydä laihalle, se sammuu. Jos katoaa öljynpaineet, se sammuu. Mä en tiedä mitä kaikkia safe-blokkeja siellä on, mutta tässä on kaikki. Kun tää itse moottori on niin kestävä, että se ei ole samanlaista kuin harrastaa noilla. Noihin ei kannata mitään safeitysysteemejä tehdä, koska niitä menee kuin leipään. Mutta näillä ajetaan 4. Se on ihan tosi. Kysykää Findriftiltä tai Mikko Viitalalta. Ne on ajanut vaikka 4 putkea avaamatta. Niin, tää on siis, no, miksi sitten kestävää pitää suojella? No totta kai justiin sen takia, että vaikka se on uudet suuttimet kaikki, niin voihan siihen tulla joku vika, jonka takia se alkaa käydä laihalla. Sitten se kestäväkin moottori särkyy. Tervetuloa drifting autooni. Katsotaan, pysyykö tämä käynnissä. Lähteekö tämä käyntiin? Vitsi, mua jännittää tää merevelli. Thank you.
enempiä olisi tehnyt tietysti mieli ajaa, mutta haistoin semmoisen kärryn. Niin öljyä vuotaa tuolta, todennäköisesti tuolta. Liitin liian löysällä, tai sitten se on, en mä en tiedä miksi se öljy, mulla on siis öljytikussa kylläkin reikä. Ja se on tuossa. Niin, no siihen tuli reikä, kun taitoin sitä ja tälleen se joku tarviketikku. Kylläkin tähän auton passeli ja sitten toinen, niin vaikka se nyt on esisäädetty, niin kyllähän sen huomaa, että no siinä niinku vapaarina pitäisi olla 300 heppaa, niin no ehkä sillä sen verran on, mutta se niinku rötäilee. Että tota, se ei itse asiassa viimeksi rötänny, mutta siis kaikki tämmönen voi vaikuttaa rötäämiseen, että kun ei ole kaikki vielä ihan vimman päälle ja sitten eipä tällä oikeastaan ton enempi muutenkaan ajella, että sillä nyt se on ollut käynnissä joku 25 minuuttia yhteensä, niin nyt on sitten ensimmäisten öljyjen vaihdon vuoro, mutta hei, nyt lähdetään viettämään juhannusta. Siis oli kiva ajaa, mutta jäi kyllä aika iso nälkä, koska tämän olisi saanut kyllä paremmin vettyä toisinpäin sladissa sillä, että tuolta tulla ihan kunnon rötkössä. Niin. Joo. Mutta vitsi, tää on niinku, tää on kyllä hyvä kampi. Joo. Jatkossa voi olla sitten rakennusvideoillakin vähän just tuommoista kuminpolttoa ja muuta, että semmonen mylly. Ja tota, kiitos sitten sponsoreille. Käymäpä ne läpi. Putki Savoon, J-Mautilasi, Nirfix, Mainostelo Niemi, Koneurakointi Jaakkonen, vaan Fixtop, LVV Sallanne, LVV Putki, Vahitsas, Malas, Jokela, Kallio 6, Keinihongantila, Kokkola Autohuolto, Karake, Katsastus, Sohva, Kartelli, Rintaluoma, Rakennustekevä, Kuljetusliike Laukkanen, Selvärenki, TT Speed, Rakennusliike Poikkimaa, Tietokoneliike.fi, Pensselimies, Sähkova. Tää on muuten ideassa tuo Glasun laitto, vaan en edes tiedä mikä se on. Timpulu ja sit nuo. Ja RST Steel ja OMP Kalliokoski. Se öljy tulee tuolta Oilstixistä. Sen juhannusevästä sieltä kärryyn. Pistähän muuten videoon sitten kommenttia, mitä sä teit juhannuksena. Osasitko sä ottaa iisisti? Kyllähän Mauno ja Irkkukin vähän nyt juhannuksena juhlii, mutta juhlimme Pepsimaksilla. Eikä juhlita. Kyllä, juhlitaan. Ei muuten juhlita. Säästöpakkaus. Kompiaisia. Tätä voisi maistaa. Tää voi olla aika hyvä. Tutti frutti. Ei oteta tota, kun mikähän olisi hyvä. Melooni. Meloonit. Joo. Tämä on hyvä pussi. Tämä on hyvä pussi. 28 senttiä. Niin. 28 senttiä tipi. No on kyllä halpaa. Erittäin hyvää karamellia. Joo, sitten vaan juhannuksen vietto Irkon veljelle. Ja toivottavasti nyt ei kukka pahasta, että minun videolla näkyy alkoholia. Niin. Sitähän kannattaa käyttää kohtuudella. Mutta nyt otin tämmösen säästöpakkauksen. En minä näitä kaikkia juo. No miten sitten rouva Kivelä, niin mitä mieltä oot siitä, että Mauno on vähän urahtanut tuon driftingkin? No pahin urahtaminen sulla on nyt mennyt kyllä jo ohi. Ja se on positiivista. Niin kauan kun toi pysyy semmoisella harrastustasolla, eikä se mene niin kuin perheen tai
siinä kuulitte, se sanoi sen videolle. Ei vaan. Joo, olihan minullakin hirmu suuria kuvitelmia ja ajatuksia, että ajais joskus jossain huipullakin, mutta ensi kesänä voisi jotakin kilpaa ajaa, mutta tota, ei ole kyllä tarkoitus ikinä. Itse en näe, että tämä olisi niinku perheelliselle kuvennut. Ei, pidetään se tupe driftauksena pidetään, se on höntsä. Höntsä hommana, kun hän nyt ajettaa. Nälkä kasvaa syödessä. Niin, olisi kiva päästä oikein kunnolla polttaa kumia, kun nyt sen tuossa huomasi, että lämpöisemmänä kyllä tai muuta, niin ei se jaksanut edes mennä. Niin, mutta joo. Mutta senhän takia minä olen sinne sen turboahtimen laittanut, että ei jää sitten epäselvyyksiä, että onko voimaa vai ei. Sitä löylyä tulee ihan varmasti tarpeeksi. Milloin tulet drifterin kyytiin? Etkö tule? Montako likeä niin tulet? Ei, sano nyt joku järkevä. 10 000. Ei ole missään miljoissa niin monta. Ei todellakaan. 40 000 sitten. Paljon pitää maksaa, että pääset kyytiin? Eikä, että tuut kyytiin? 7 000. Justiin joo. Noniin, just. Semmonet seuraajat päättää. Videon kahtojat päättää. Tehään. Se on päätetty. En mä lähde tommosia, koska mä tiedän, että mä saan paniikkikohtauksen. Koska sä et pysty lopettaa sitä ajamista siellä kunnolla kunneen pystyt vaan saat vaan silleen, ei sulla mitään hätäniä, ole hiljaa nyt vaan, tää on siistiä, lopeta, hengitä. Mikäköhän sen Metsola Erkin kaivurin tuli? Ei vaan, mä nyt on tässä juhannusta viettänyt lähinnä sillä, että minä mietin sitä, että miksi se rotas ja miksi öljy tikusta tuli öljyä, niin minä tiedän molempia syyt. Reko sääti vähän vielä sitä tyhjäkäyntiä. Se teki jotakin sille. Siksi se rötäs. Sitten miksi tulee oilistikistä. Siellä öljysumpussa sivuttais loiskelevy on tuommoinen 1,5 senttiä. Niin se ei ole ihan riittävä. Sitten mulla ehkä avistus liikaa öljyä. Se pitää nyt, tiedättekö tuokin, kun ei ole OEM-öljytikkua, niin se on niinku vähän sitten, ja sit, no, siinä on monenlaisia. Mutta se on niinku, on niin pieni se loiskelevy, että se pääsee kuitenkin öljy tulemaan sieltä tikusta näin ja tälle ja tolle ja silleen. Mutta hei, nyt minä lähden drilloomaan. Kiitos, kun katsoit tämän video. Toivottavasti tykkäsit. Jos et tykännyt, niin on pahoillani. Mutta ei se, en voi mitään sille. Niin. Palataan astialle. Se on moro.